Hei vaan kaikille, Matteus tässä. Mä ajattelin, että me voitaisiin tänään tehdä perinteinen väriympyrä. Eli vähän katsoa sitä värien sekoittamista yhdessä. Okei, aloitetaan. Tässäpä on tämän päivän setappi. Eli mulla on täällä lyijykynä harpissa. Sitten mulla on tämmönen pyyhekumi. Tää on tämmönen taidetarvikeliikkeestä ostettu pyyhekumi, joka on tämmöisessä kynän muodossa. Täällä on hyvä pyyhki, mutta tietysti pyyhekumeja on ihan tavallisiakin, ne on ihan yhtä hyviä. Sitten mulla on terotin, jos semmoista tarvii. Sitten mulla on tämmönen iso lasipurkki, missä on vettä. Eli jos on kauhean pieni kippo vesivärien käyttämiseen, niin se tulee nopeasti sitten likaseksi. Eli liekö täällä ennen asustanut suolakurkkuja vai mitä, mutta en tiedä. Nyt se on kuitenkin mulla vesikippuna tässä. Sitten mulla on tämmöiset kouluvärit täällä. Eli mä ajattelin, että tehdään nyt ihan kirkkaista väreistä koostuva väriympyrä. Niin harjoitellaan ihan näiden perusvärien, päävärien sekoittamista. Nyt mä oon jakanut nää tähän sillä tavalla nämä värit, että tällä puolen on niin kutsutut lämpimät sävyt ja tänne puolelle mä oon laittanut sitten viileät sävyt. Se, että millä nimillä näitä sävyjä kutsuu, niin se voi vähän vaihdella, mutta mä kutsun niitä nyt tällä tavalla. Ja tässä on valmistaja on nämä nimennyt kromin keltaiseksi, kadmiumin keltaiseksi, sinoperiksi, karmiiniksi, preussiksi ja ultramariiniksi. Ne sävyjen nimet on saanut alkunsa niistä mineraaleista, mistä ne pigmentit on tehty. Eli en tiedä, onko niitä kyseisiä mineraaleja näissä enää nykyään, en ole selvittänyt, mutta nämä sävyt on saanut nimensä valmistustavasta ja siitä materiaalista, mistä ne on alun perin tehty ne värisävyt. Sitten mulla on tämmöinen koulusivellin. Mä teen nyt tällä, koska tää on monella käytössä tämmöinen pyöreäpäinen sivellin. Terävämmät, esimerkiksi sellaiset kuitusiveltimet, kuitukärkiset siveltimet on kanssa hyviä, mutta mä nyt pärjään tällä, kun harjoitellaan värien käyttöä. Yes. Eli eiköhän aloiteta. No niin, aloitetaan piirtämällä. Eli mä laitan tähän paperille suht keskelle pisteen, jota mä käytän sen väriympyrän keskipisteen. Ja sen jälkeen mä tämän harpin ja kynän avulla piirrän tähän väriympyrän piirin. Eli tästä tulee nyt sitten ympyrä näin ikkäästi. Tämä ympyrän sädehän muodostuu tämän piikin ja kynän terän välisestä etäisyydestä. Ja nyt sitä ei kannata hukata, koska me tehdään nyt sen avulla tämä kuuteen osaan jako. Eli täältä niin mä laitan nyt johonkin kohtaan merkin tuonne piiriin. Ja sitten tämän samalla säteellä mä nyt sitten mittaan tänne kas näin merkit. Eli näin. Dodi. Yes. Ja nyt tässä seuraavassa vaiheessa voi käyttää viivotin, jos haluaa, mutta ei ole pakko. Eli nyt mä teen tänne näiden merkkien avulla lävistäjiä. Eli tuolta merkistä keskipisteen kautta tänne toiseen merkkiin. Niiden pitäisi olla linjassa. Jos ne ei ole linjassa, niin sitten teillä on ollut epätarkka tämä etäisyys. Eli toi säde. Ympyrän säde. Jes. Nyt tästä tuleekin tämmönen pizzapala. Sitten mä yleensä, kun mä teen väriympyrää, niin mä vielä jaan joka toisen palan puoliksi. Noni. Eli nyt moni varmaan tietääkin jo, mutta kerrataan. Elikkä päävärit tässä väriympyrässä on punainen, sininen ja keltainen. Laitetaan ne vaikka tänne. Punainen. Sininen. Ja keltainen. Noni. Ja sitten voidaan muistella sininen ja punainen, kun sekoitetaan. Niin
sitten siitä tulee oranssi. Eipä tukka, violetti. Punainen ja keltainen, kun sekoitetaan, siitä tulee oranssi. Ja sitten mikä jää jäljelle? Ruskeako? Ei, vihreä. Jes, eli nyt tehdään kirkkaalla väreillä. Sitten he lähdetään sekoittelemaan. Nyt näissä kouluväreissähän on kaksi sävyä per pääväri. Ja nyt voi ajatella vaikkapa niin, että mikä on se keltainen, mistä tulee, mikä näyttää jo valmiiksi oranssilta. Eli voitte arvioida ihan silmämääräisesti sitä väriä. No nyt tässä on tämä kromin keltainen, josta mä pyörittelen. Mä pyörittelen tätä väriä ja sitten mä laitan sen tänne näin. Ja nyt kun laitan keltaiseen, niin mä laitan tänne, mikä on valmiiksi täällä oranssin puolella. Mä laitan siihen sen. Noin. Sitten mä otan sen punaisen, eli tää sinoperin. Punainen on se lämmin punainen. Mä pyörittelen sieltä väriä. Mä laitan tän tohon kohti, missä on toi oranssi. Lähempänä. Eli tähän punaiselle sektorille, mutta tänne puolelle, missä on tää oranssi. Noni. Sitten jatketaan. Mä otan heitän kadmiumin keltaisen tästä nyt. Eli tää nyt on se viileä keltainen. Pyöritellään, niin se oikein kunnolla tulee. Laita se tänne. Siinä ei saisi nyt yhtään olla punaista mukana. Katsotaan, miten mulle käy. Laita sinne tätä viileitä keltaista. Ja sitten laitetaan sinne tonne sit se viileä punainen. Eli, no niin, nyt te näettekin. On ihan eri värinen sävy toi punaisessa. Ehkä täällä se on pienempi se värisävyero kuin punaisessa. Se on aivan selkeä toi että toi karmiini on tollanen viileämpi. Noni. Sitten tarvitaan vielä siniset. Eli laitetaan sitten tää viileä sininen. Ja nyt tässä on ehkä vaikein arvioida, että kummasta tulee se vihreä ja kummasta tulee se violetti. Ja nyt mä laitan ne tähän järjestykseen sen takia, että me oppilaalle aina sanoo, että no, nämä viileä sininen, viileä punainen, niin niistä tulee sitten violetti. Eli violetti voi ajatella, että se on kaikista viilein sävy koko väriympyrässä. Ja mä laitan tämän viileän sinisen tuohon violetin viereen. Noin. Ja se on itse asiassa se yleensä vähän vaaleampi värisävy. Ja sit mä otan tämän preussin sinisen, tää kaikista tummin, sen melkein näyttää mustalta välillä. Ja sit mä laitan sen tänne näin. No nyt sitten kun tähän valkoiselle paperille laittaa sitä väriä, niin itse asiassa se valkoinen paperi vähän kuultaa läpi sieltä. Niin ne värit näyttää erilaiselta tässä napissa ja sitten täällä paperilla. Noni. Sit me voidaan ruveta sekoittelemaan. Eli nyt nämä lämpimät sävyt, eli lämmin keltainen ja lämmin punainen, niin ne on täällä. Niin sekoitellaan niistä se oranssi. Eli voidaan yhdistellä niitä. Noniin. Sitten mä laitan tänne sen. Tuliks oranssi? No taisi tulla. Jes, aika kiva. Sitten violetti. Eli nämä viileät, viileä punainen, viileä sininen. Niin niistä tehdään nyt sitten se violetti. Eli ne on tässä vierekkään tässä paletissakin. Mutta haluan siitä vähän enemmän punertavan, niin mä pyörittelen enemmän karmiinin punaista siihen. Noin. Sieltä tuli violetti. Ja sitten tuleekin hankalaa. Eli nyt nämä nyt on tässä sattumalta nurkittain. Eli nyt jäljelle jäi tämä viileä kadmiumin keltainen ja sitten tämä lämmin preussin sininen. Näin. Ja niistä tuli sitten tämmönen vihreä. No, mä laitan täältä nyt vähän enemmän keltaista tälle puolelle. Noin.
Sitten jos haluaa tehdä sillä tavalla niin kuin liukuvärjäyksenä, niin sitten voi vedellä näitä yhdistellä täältä tällainen. Näin. Apua, nyt se lähti leviämään tuolla tuo vihreä. Nyt mä näytän teille jipon. Muistakaa, pysykää rauhallisena. Jos väri leviää sinne, minne te ette halua, niin otetaan se väri pois. Mäpä nipistän nyt täältä ylimääräisen veden pois tästä siveltimestä näin. Ja sen jälkeen mä pystyn täältä putsaamaan. Eli sivelin kuivaksi. Ja sitten täältä tää levinnyt väri pois. It's magic! Se on taikuutta! Noni, yes. Noni. Sitten lähdetään levittämään. Eli täältä... Noni! Kello soi. Kohta pitää lähteä kotiin. Eli nyt värejä voi vaalentaa ihan vaan vettä lisäämällä. Vesivärimaalauksessa niin hyödynnetään sitä valkoista väriä, mikä siinä paperilla on. Tai minkä värinen se paperi nyt sitten milloinkin sattuu olemaan. Mutta se kuultaa sieltä vesivärin läpi se paperin oma väri. Tässä tapauksessa se on valkoinen, niin sitten se vaalentaa. Eli vesiväri on läpikuultavaa. Niin tämmöisten liukuvärjäysten tekeminen toimii sen takia aika hyvin. Jees. Tämmönen tästä tulee. Sitten jos haluaa, niin voi vähän lisäillä värejä tänne vielä. Putsataan hei toi oranssi pois tosta. Noin. Sitten voi vaikka lisätä tuonne sinoperin punaista vielä lisäksi, jos haluaa. Olisiko tämä nyt kiva kuitenkin saada vähän semmoinen joku vihertävä tommonen sävy. Yes. Tämä on tämmöinen perinteinen väriympyrä. Vähän tämmöisenä liukuvärjäyksenä. Yes. Nyt mä haluan vielä vähän ehkä laittaa tänne violettiin. Noniin, nyt te huomaatte myös, että tää vesi on tämmöstä rusehtava, harmahtava likasta. Eli kaikki värit sekoitettuna, kaikki päävärit sekoitettuna, niin siitähän tulee sitten ruskeata tai harmaata. Riippuu, että mitä väriä siellä on eniten. No niin, sitten vielä tärkeä juttu, eli paletin puhdistaminen. Nyt sitä ei mennä hanan alle laittamaan. Olette kuullut omiltakin opettajiltanne sen. Eli nyt otetaan täältä vettä ja vedellä pyöritellään se liikkeelle se väri. Ja sitten nipistetään samalla tavalla kuivaksi sivellin ja tällä siveltimellä sitten täältä otetaan se väärä sävy pois sieltä paletista. Eli kuivalla siveltimellä. Eli märällä siveltimellä liuotetaan täältä se ei haluttu sävy pois. Ja sitten kuivalla siveltimellä imastaan se sieltä veke. Näin. Näin puhdistetaan vesivärit. Noni, tällainen tästä tuli väriympyrästä. Mitäs mieltä ootte? No, tehkää itse parempi. Kyllä te osaatte. Mä uskon teihin. Yes. Kiva, kun tulitte katsomaan. Ja tehdään ensi kerralla jotain muuta. Seuratkaa, tykätkää, laittakaa ilmoitukset päälle. Ja muistakaa, ollaan lempeitä toisillemme, eiks niin?